Tulisijan toimivuuteen vaikuttavat monet asiat. Maasto- ja sääolosuhteet ynnä muut sellaiset. Tässä vinkkejä, miten selvitä pulmatilanteista. Eikö savupiippua ole käytetty pitkään aikaan tai onko se liian kylmä? Unohditko tehdä aloitustulen? Onko leivin uunin kääntöpelti oikeassa asennossa? Tarkista tilanne. Näkyykö uunissa paljon savua? Silloin puut ovat liian kosteita tai liian suuria, tai hormipelti on kiinni. Ovatko ilmansäätöluukut jääneet vahingossa avaamatta? Nyt nopeasti avaamaan ne. Jos uuni alkaa savuttaa muutaman minuutin kuluttua, savupiippu on luultavasti kostea sisältä tai yksinkertaisesti liian kylmä. Lämmitä sitä 2-4 sanomalehden sivulla. Tällöin savuhormissa oleva ilma lämpiää nopeasti. Lopuksi voit aloittaa tulikiviuunin lämmittämisen uudelleen. Eikö tulta enää näy, vaikka se palaa? Näetkö enää vain mustan lasin? Tarkista puusi. Ovatko ne liian kosteita tai liian suuria? Tai onko tuhkalaatikon ilmansäätövipu suljettu liian varhain tai uuniin päästetty liian vähän palamisilmaa? Puhdista joka tapauksessa lasi ennen seuraavaa lämmitystä ja huolehdi sitten kuivista puista ja riittävästä palamisilmasta. Tulisija on pikeentynyt. Välty pahemmalta ja ota heti yhteyttä tulikiviuunimestariin. Saat vielä kerran tarkat ohjeet uunin lämmittämiseen. Vetääkö tulikiviuunisi vielä yhtä hyvin kuin alussa? Huomaatko eron? Rumat ruskeat saumat syntyvät, kun kuivatusvaiheessa uunin ei ole annettu kuivua tarpeeksi pitkään tai on unohdettu avata kaikki uunin luukut. Palava tuli ei ole saanut tarpeeksi happea tai on käytetty kosteita puita. Anna saumojen puhdistus tulikiviuunimestarin tehtäväksi. Kun ruskeita saumoja on paljon, kyse on joko pahasta lämmitysvirheestä, savupiipussa on vikaa tai tulikiviuunin sisällä on tapahtunut muutos, luultavasti liian voimakkaan lämmittämisen vuoksi. Pyydä tulikiviuunimestaria selvittämään vian syy. Jos uunin pinta ei mielestäsi lämpiä tasaisesti, olet polttanut liian vähän puuta tai leivin uunia ei ole lämmitetty lainkaan tai tarpeeksi. Huomaa kuitenkin kivipinnat, joita palamiskaasut eivät lämmitä sisältä tai lämmittävät liian vähän, kuten esimerkiksi lämpöeristetyt pintakivet, lämpiävät vain käden lämpöisiksi. Pieniä halkeamia tulipesään voi aina syntyä, sillä vuolukivessä voi olla luonnonkivelle ominaisia halkeamia. Tämä ei siis ole ongelma. Muista allekirjoittaa takuukortti. Alkuperäisen takuukortin tulikiviuunimestari lähettää meille. Kopio sinun kannattaa säilyttää huolellisesti. Vain siten voimme antaa sinulle 5 vuoden takuumme. Huomaathan, on paljon muistettavaa, jotta voisit oikein nauttia uudesta tulikiviuunistasi. Mutta minkä kerran oppii, se on myöhemmin helppoa. Jos haluat lisätietoja, tulikiviuunimestari antaa niitä mielellään. Tulikivi toivottaa paljon miellyttäviä hetkiä ja samaa innostusta, jolla me olemme valmistaneet uunisi.